Saatiin Sinin kanssa muutamaakin eri kautta kuulla, että me molemmat oltiin mainittu Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä. Ja netin kautta sitten liite löydettiinkin, jonka linkkaan myös tuohon videon alle, jos joku haluaa sen läpi lukaista. Ja tämä artikkeli kosketti mua ja Sinin kumpaakin niin paljon, että meille ei oikeasti tullut mieleen mitään muuta, kun meidän on vaan pakko tavata Riina ja Riinan perhe. Ja siinä kauan mennyt, kun mä sain sitten käsiin Riinan äidin puhelinnumero. Ja muutamien viestien jälkeen oltikin sovettu sitten paikka ja aika tapaamiselle. Ja siinä iltana olitikin itse sattumalta taiteiden yö, joka ei ole ollenkaan huono juttu, vaan saatiin lisää tekemistä yhdessä. Ja sitten eka mietitty parituntinen venyikin ihan iltaan asti. Ja tässä on sitten vähän koostetta meidän päivästä. Ja koska tytöt seuraa niin paljon tubetta ja tykkää surffailla YouTubessa, niin päätin sitten ottaa kameran mukaan, niin tytöt pääs ihan tähän pienelle maideille myös mukaan. Eli me nyt täällä kokoon tytöille pusseja. Me saatiin Luminelta valita heille tuotteita, eli ollaan heidän makunsa mukaan ja lempivärien mukaan valittu juttuja. Täällä on niille lippiksetkin. Jos muuta kuin New York-lippikset molemmille, nämä oli niin söpöt. Täällä menossa kakkugallerian tyttöjen kanssa. Siinä on Oona ja Riina ja heidän äiti ja isosisko. No niin Aina, me ollaan tänään treffeillä. Kyllä, meillä on Oona ja Riina. Oona ja Riinan kanssa syömässä kakkua. Ja me ollaan täällä kakkugalleriassa. Haluatteko te tytöt sanoa moikka? Moi. Siinä on meidän ihana Oona ja Riina ja laitettiin sitten sisko ja äiti tonne istumaan. Me saatiin Riinat ja Oonat tämmöset ihanat kynttilät. Siis tää on mahtava tää ananaskynttilä. Kyllä. Siinä on sulle tämmönen vaaleanpunainen ja Oonalle on tommonen sininen. Voi hienot. Ja siinä on vähän korviksi ja mä luinkin, että lukion korvareijät jo. Tää on tosiaan taiteiden yö ja me jonnekin eksytty jonnekin tänne Hiatsun lähelle. No niin, tytöt pääsee töhrimään. No niin, Uino. Tää on niinku tärkein hashtag sosiaalisessa mediassa ikinä. Oonalla mennessä joku taiteen. Uino ja ananasraaste. Kato, siinä lukee. Siis. Tää on paras. Varmaan huomaa, että se vaan maagisesti katoaa esitystä. Kai se on koiran omistaminen, rapsutellaa vaan. Wow. Sä pääset YouTubeen. Haluatko sanoa jotain? Kattokaa mua. Leikkaa. Joo. Tytöt auttaa. Hei. Ei katsota tätä. I can do this. Oh, no niin, tää meni hieno. Täällä edistyy kukkaseppele. Ja sitten Riina teki tätä ranneporua. Ja ananasraaste myös. Ananasraaste tekee täällä. Mä tein seppeleen. Oona teki seppeleen. Tässä on Sinin tosi rumpa seppele. Mä tein käsikorun. Ja Riina teki käsikorun. Yeah. Seppeleet tehty, kuten näette, kaikki on tosi kauniina. Toisella on tätä. Ja nyt ei hajukaan minne me mennään, mutta me mennään johonkin. Riinan äidin verkko on kyllä mun suosikki. Tää on tämmönen mermaid. Tää taistellaan näistä matkalatureista. Tytöt, mihin me mennään syömään? Mäkkiin. Mä sain tämmösen pienen koiran. Sen nimi on Patso. Sancho Bella. Koska se on putken muotoinen. Patso. Sini, mitä sä teet? Perusruoka. Kaiket päivät pitkät. Kirjoittelen nimmareita. Eikö se ole hieno? On vielä. Mäkin jälkeen ollaan otettu yhteiskuvia 15 tuntia. Koko paraati tulee sieltä. Siinä pyörähtikin melkein koko loppuilta, että täällä on nämä taiteiden yöt, mutta ja me lähdetään kotiin ja nehän lähtee takaisin Espooseen. Moikka! Kiitos, oli ihan parasta. Ihanaa, hyvä. Moi moi! Moi moi, pusi pusi! Mitä se sakko oli? Oona ja Riina halus antaa sulle jotain. Mikä se on? Onko se pikku Sancho? Onko? Tää on niin sepe.